kokeilee montaa milliä kyllä healthia jää. Tuossa talossa. Miten? Vittu, me kattaa kiljuja ikään! Ja se ei voida kuolemaan tuossa. Kauen pump. Mikä suunta? Tuolta tukkula tänne. Sitten perä. Ha, kolmas nostaja tässä on. Ei, tää naapuritalon takana. Eikä hyppää jo alas. Eikä hyppää tuolla. Semmonen paikka. Niina. Se on tänne kulmataan. Tipahti! Tipahti! Tipahti. Missä oli? Se oli tässä ikkunassa. Varttu talo. Pitäskö se ryysätä? Meikä ryysää sinne. Vaikka tää on vitun tyhmi temppu. Ei, tää ei ollu hyvä. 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 Selvii. Oi vittu, tuolla on kaksi äijää. Ne näki meikä. Mä... Onks sun mitään heitettävää? Polttopullo. Hyvä. Oikea... Oikealla meni vielä yksi. Hienoo! Hyvä! Se oikealle, oikealle meni vielä! Ihan siitä oikealle vielä meni. Sun pitää mennä alu... Ai, ikkanen hompi on Amir! Eikö se jää tähän? Yks pääs on. No tosta alus. Äkkiä nyt se pääsee tuohon joka ikkunaan. Tässä on jossain se yks kohta. Siinä on kulma. Ei oo. Tippu. Että kuole ku satana mitäk. Nyt on hienoa. Pelaaja! Essas! Tulee sulle! Lähti suoja. Niitä on monta! Yks kuoli. Ai vittu, siellä on monta pelaajaa vielä tuossa. Meikä joutuu paikka oma. Ja tää tulee toinen tiimi missä. Joo, toinen tiimi. Älä vee sinne kuole. Kuoli kauppa. Käräs kaupassa. Täällä. Luotetaan. Joku ostettiin just siellä. Luotetaan silti. Enemy UAV overhead. Vittu ku tää virittää! Kuttare. Viimeinen on ylhäällä vaan. Siinä vieressä tulee! Putas. Täältä tulee kaks! Oi! Mennä pötsiksi sä! Alue tullu. Saapui sitä korra. Ei hi... Pakko mennä se tuolla. No se on siinä. Ainoa. Me ei oo täällä.
Ah, meikalla. Voi tulla tästä pois. Mä kuolen alueessa. Ai, ai, ai. Mä ei ehtänyt ampua, niin... Peikasin. Se on mahdollisimman pitkään vaan ootella tossa. Ai, ai! Mones oletti. Olo. Noni. Oi vittu. Ei noin kuole noin. Ei vittu, meikä sai. Ei saatana. Voi singolla, millä se ammute. Takaa tuli. Tätä kesti vielä noin paljon osuus. Tää vielä toi. Ammukko sillä haulikolla. Kolme tyyppiä. Tuo asu tuohon taloon saa. Se vaan piiloo sinne. Hyvä. Pysyksiä vaan. Yks nokissa, yks nokissa. Linkun takaa. Paro! Tuoli. Hyvä. Jop. Siinä on. Nyt kun siinä vaiskunnassa kaikki hengiltä. Nääläs muut. Tai jos granaatti. Tarkko. Ai vittu, ne on tarkko. Tuosta melkein näkyy sen pää tuossa. Joo, hyökätkää sieltä, meikä hyökkää täältä. Hyvä. Ai vittu! Nokissa. Perkele! Ei meni blokkiin! No niin, hyvä! Nokissa. Yks siellä oikeassa? Nokissa. Vittu! Monta niitä, mä kolme ampunut noin.